aika etsiä tää meidän joulukinkku. Tämä onkin ihan missä se on? Tuossa. Lillistä ostettu Atria juhlakinkku. Onkohan tää joku 7,5 kilon kinkku? Makso muuten 3,99 kiloa, et suht edullinen. Lähdetään sulattamaan tätä ensiksi ja sitten paistetaan. No niin, ja kinkku on ollut pari päivää sulamassa tuossa vesiämpärissä. Ja aloitellaan tätä paistamista. Katsotaan, mulla on tää mittari, niin katsotaan toi sisälämpötila. Tää nyt pitäisi saada tää mittarin piikki tonne suht keskelle. Olisiko se siinä? Katsotaan se on aika optimaalinen. 8 on sisälämpötila ja kinkkumestarithan sanoo, että se pitäisi olla noin 10 astetta. Tähän me laitetaan, koska itse on mehevän murean kinkun ystävä, niin laitetaan mä oon yleensä paistanut sen 88 asteessa sisälämpötila, mutta mennään vielä ja laitetaan se 90 ja katsotaan sitten, että 90, niin miltä se oikein näyttää. Tästä pitäisi tulla sitä nöyhtökaura, tonnikalamaista, tosi ylikypsä. Minä en oikein tykkää niistä mehevä, tai miksikä niitä nyt sanotaan, niin semmosista kinkuista. Minä tykkään tästä ylikypsästä. Jos et ole ikinä koittanut ylikypsää kinkkua, niin suosittelen. Ei muuta kuin lähdetään paistelemaan. Joo, tällä kertaa mä laitoin vaan tänne pellialle tämmöisen leivin paperi. En tiedä sitten, jos tää on täällä 80 tuntia, niin että kärähtääkö se, mutta se olisi vaan vähän ehkä helpompi sitten tää pelti putsata. Joskus on laittanut foliota, mutta se menee sitten rikki. Hyvältä näyttää kinkku. Terveen näköinen sika on ollut, ettei tässä nyt mitään, mikä se siellä on. Mutta hyvältä näyttää. Joo, ja osana kinkunpaistohan perinteisesti kuuluu tämä kinkunpaisto viini. Tässä nyt on tätä Sangre de Toro punaviiniä, minkä mä ostin tuolta Viking Line tax-free-kaupasta. Tämä on kyllä yksi lemppari viineistä, että tää on hyvä tähän viini tähän kinkun paistamiseen. En ala nyt hifistelemään mitenkään laitan ihan tämmöisen joulumukiin. Ja tästä sitten aina tätä viiniä sijamailen, kun käyn tarkastelemassa tätä kinkunpaistoa. Laitetaan vielä tämmönen kinkkuun vielä toinen mittari. Tää uunin mittari, se menee vielä tonne reikään. Laitetaan tää 90. Laitetaan toi kiertoilma uunilla ja 200 ensimmäinen tunti. Uunimittari näyttää 10 ja sitten toinen mittari näyttää 8, että en tiedä kumpi sitten on. Sen takia mulla on ollut 2, mutta sitten täytyy ottaa vielä aika. Tämä on noin 8 kilon kinkku, niin tästä 8-10 tuntia eteenpäin, niin se on valmis. Kinkku on ollut nyt tässä tunnin tässä 200 asteessa. Uunimittari on 11, mutta
Tämä mittari näyttää jo 21, että en tiedä mikä sitten, mutta katsotaan mitä tätä... Oi! Höyryä. Ei ole tullut paljon rasvaa, mutta laitetaan toi 100 asteeseen. 100 astetta on semmoinen turvallinen lämpötila ja lähdetään vaikka nukkumaan. Uunimittari näyttää 25 astetta. Oi. Kinkku on tällä. Ei rasvaa tullut kyllä yhtään vielä. Pari tuntia se on ollut uunissa, mutta hyvältä näyttää. Jatketaan. On 5 aamulla ja mittarissa näyttää olevan 70, niin katsotaan miltä tää oikein näyttää. Vähän näyttää. Nostettava. Joo, ihan paljon kyllä tullut rasvaa. Annetaan nyt se olla, että tulee se 90. Jos tää toinen mittari näyttää. Toinen mittari muka näyttää jo 81. Mutta palaillaan. Uunin mittari näyttää 80. Oiku. Menee huuru. Aika siisti tää on tää. Se vielä olla. Tämä on kummallista, kun tämä mittari näyttää sitten 9,3. Että kumpaa sitten uskoo, mutta mä luulen, että tuohon uunin mittari uskotaan enemmän. Mutta katsellaan vielä. Mä kyllä vähän nostan astetta, laitetaan 200, mutta katsotaan, ettei kinkku vaan pala. Kinkku on ollut nyt 9 tuntia täällä uunissa. Uunin mittari näyttää 85, mutta tämä on 96. Mä en oikein tiedä, kumpaa nyt tähän luottais. Näistä, että 9 tuntia, niin mä luulen, että mä otan tän pois täältä. Otetaan pois. Mä ajattelin, että 90 tää laitettaisiin, mutta mä en tiedä kumpi mittari tuossa on oikeassa. No niin, ja tämmönen siitä nyt tuli. Ei tullut oikeastaan paljon rasvaa. Tää on oikeastaan aika hyvä laittaa tää leivin paperi tänne näin, niin ei sotta. Yleensä mä oon laittanut folio, nyt voi vaikka tehdä ton kastikkeen tästä. Tää on kyllä ihan rapea tää varmaan, mutta antaa sen nyt jäähtyä siinä ja laitetaan vaikka, otetaan nahka pois ja laitetaan folion alle jäähtymään ja sitten kuorutellaan ja syödään sitten. No niin, ja kinkku on ollutkin täällä folion alla vähän paneutumassa, niin lähdetään irrottelemaan tätä nahkaa pois. Näyttää aika rapsakkahan tää on. Mites tää lähtee? Tää joskus, tää verkko on vähän tiukassa. Näistähän katsotaas tosta. Nythän se irtoaa hyvin. Tää on parempi kyllä tälleen irrotella tässä, kun se on vähän jäähtynyt tää kinkku. Ja se lähtee tää verkko hyvin. Rasvaa ei tästä paljon tullut, että kyllä tää on vähän rasvanen on. Ja sisälämpötilasta nyt en tiedä, että... Maisutaan. Sisälämpötilasta en tiedä paljonko se oli. Aika suolana.
Suolainen on. Tää pitäis lähteä ihan tästä. No helvetti. Pitäis lähteä niinku ihan kokonaisen. Ei sitä paljonkaan 7,5 kiloa. Kato, siellä ei oo rasvaa niinku yhtään. Nää voi antaa sitten koiralle nää. Tehdään tämmösiä makupaloja. No. Mihin mä se? Tässä on joku koiran kuppi, mihin laittaa näitä. Vähän tämä suolasta, että ei passaa koirallekaan ihan paljon antaa, ettei tuu myrkytystä. Laitetaan tuo. Noin. Se on nahka ihan kokonaan pois. Lähteekö potka tolleen hyvin? Kyllä. Ettei se kinkusta kauhean iso, että 7,5 kiloa ja rasvat kyllä lähti pois, että tää on ihan rasvaton. Tää on tämmönen kaloriton kinkku. Vähäkaloriton kinkku, ihan hyvä. No niin, ja lähdetään sitten kuoruttamaan. Minulla on tietysti tätä Meiran perinteistä sinappia. Tää on hyvä juuri tähän kuoruttamiseen. Tää on mun lempisinappia. Laitetaan oikein reilusti. Tähän voi laittaa ihan mitä tahansa sinappia, mitä itse, mutta laitetaan tolle reilusti. Siihen meni varmaan koko puol purnukkaa. Kyllä se aika kuiva oloinen tää näyttäisi olevan tämä kinkku. Juuri sellainen kuin ajattelinkin. Vähän kun ei oikein luottaa tuohon, että kumpaako mittariin sitten luottaa. Luottaako tuohon paistomittariin vai sitten tuohon uunin mittariin. Niissä oli aikamoiset. 10 astetta oli se ero. Se on aika paljon. Noin. Vähän, ei se haittaa. Tää on tommoista. Laitetaan sitten vielä semmoiseen erilliseen toi kuorutuksen jälkeen. Laitetaan vielä lisää. So, tosta tuolla lusikalla laitetaan tonne. Paistomittarihan näytti 95 ja sitten uunin mittari oli 85. Että se on toivottavasti ei nyt. Viimevuotinen kinkku oli kyllä tosi hyvä. Mä ajattelin, että jos tekisi vielä kuivemman, mutta kyllä se irtoo hyvin. Eiköhän se riitä tuo. Tuo noin, niin lähdetään sitten tosta sitten korppujauholla täältä. Ei se niin näkönuuka. Vähän heittää tätä kouraa ja sitten. Oho, se meni vähän ohitse. Laitetaan sinne niin. Noin. Tuonne olisi voinut tonne kinkunkin tonne holetsekkiin kyllä laittaa. Kans, katsotaan. Oho. Minä taidan laittaa vähän tonne kinkun reikään vielä sinappia. Se on hyvä sielläkin sitä olla. Tosta lusikallinen tonne tuonne levitellä. En mä sinne korppujauhoa laita, mutta lähdetään sitten kuoruttaa tuolla uunissa. No niin, ja sinne meni kinkku nyt kuorutukseen. Katsotaan nyt. 200 astetta. No niin, ja kinkku on nyt kuorutettu. Tai kuorutettu. Mä en oikein tiedä, tää uuni ei oikein niitä kuoruttele, mutta tommonen nyt siitä tuli. Ja laitetaan se sitten tolle tarjoulu vadille tohon vielä. Niin sitä tommonen köntti. 7,5 kiloa.
Ylikypsä Oi vitsi, tähän murenee, kato joo. Ai. Taas tuo pois. Niin sellainen kinkku. Mutta on kyllä aika murea. Ai, pitäisikö sitä vähän mä en oo maistanut, että miltä se maistuu. Nämähän on tästä nämä kantapäät on vähän kuivempia. No. Mitä mä nyt tuossa maistelin, niin oli aika... On hyvä. On todella hyvä ja laitetaan se vielä volioon ja laitetaan tonne kellariin se kylmettymään ja odottamaan joulupöytää. Mutta olen tyytyväinen kinkku.